viha on, ei pelkästään, niin kuin, voi sanoa niin, että se ei ole väärin käsitelty ja käsitetty, sitä ei ole itse asiassa käsitelty kovinkaan usein. Jos ja kun vihasta puhutaan kristittyjen keskuudessa, niin yleensä se aina kielletään. Suurin piirtein tyyliin, että kristitty ei tunne minkäännäköistä vihaa ja kristitty vaan rakastaa itseään ja lähimmäisiä ennen kaikkea ja on kaikessa lempeä ja kärsivällinen ja kaikkea sitä, mitä me kuvitellaan rakkauteen tai tiedetään rakkauteen liittyvän jo sanan mukaan. Mutta se, mikä usein unohtuu siitä, niin me ei ollenkaan käsitetä sitä, että rakkauteen kuuluu myös viha. Siihen kuuluu myös suuttumus. Se on itse asiassa sen pari, ne on vastakohtia. Rakkauden vastakohta on välinpitämättömyys ja itse asiassa viha ja rakkaus kulkee sillä lailla yhdessä, että jo toista ilman toista. Mä perustelen. Nyt kun Raamatusta poimitaan niitä jakeita, niin niitä poimitaan aika sattumanvaraisesti. Mä otan nyt yhden, siis me voidaan poimia sieltä niin kuin esimerkiksi vihasta nyt joitakin. Sanalasku 10.18 sanoo, viisauskirjallisuus sanoo, että joka vihaansa salaa, se valheita puhuu. Kuinka monessa saarnassa me ollaan niin kuultu sanottavan? En mä ainakaan yhdessäkään kuullut sanottavan niin. Sen sijaan mä oon kuullut toisen, mä otin sen ylös, kun mä tahdon muistaa, että ulkoa. 1 Johannes 2.9. Tämän on kuullut erittäin usein, joka väittää olevansa valossa, mutta vihaa veljään on yhä pimeydessä. Ja jo ihme, että jos vaikka panisi nämä kaksi asiaa rinnakkain, tämän joka vihansa salaa, niin se valehtelee. Tai sitten veljen, joka vihaa ja onkin pimeydessä. Miten nämä on selitettävissä? Mennään vähän lähemmin katsomaan sitä, mitä niissä oikeasti sanotaan. Vihaa on monenlaista. Se ei ole olemassa vain yhdenlaista vihaa, vaan itse asiassa on olemassa monenlaista vihaa. Alkaen ihan pyhästä vihasta, Jumalan vihasta. Kun me ajatellaan Raamattua, niin ei me voida sulkea vihaa pois Jumalasta eikä Jeesuksesta. Jos Efesolaiskirja kehottaa meitä olemaan täydellisiä niin kuin meidän Jumalamme on täydellinen, niin me voidaan silloin ajatella, että me voidaan katsoa tässä Kristukseen siinä mielessä, että hän on myös meidän tunteiden esikuva siinä, miten hän niitä käsitteli ja käsittelee. Ja toisaalta Raamattu kertoo aika hyvin, miten Jumala, millaisista asioista ja miten Jumala kokee vihaa. Ihan selkeästi voi sanoa, että Jumala vihaa syntiä. Ja siinä käytetään nimenomaan sanaa vihaa syntiä. Se ei tarkoita sitä, että, ja niin kuin tiedetäänkin, niin samanaikaisesti, kun siihen liittyy tämä viha, niin se ei tarkoita hylkäystä. Hylkäys ja viha ei ole tässä synonyymiä tai niitä ei voi laittaa samaan lauseeseen, vaan se tarkoittaa sitä, että Jumala vihaa syntiä ja hän haluaa, että mekin vihataan sitä, että me tullaan tietoisiksi siitä. Me taisteltaisiin sitä vastaan. Ja kaikki tämä taistelu, se on itse asiassa aggressiota tietyllä tavalla. Se on määrätynlaista. Jos me ei välitetä, jos me ollaan välinpitämättömiä esimerkiksi suhteessa syntiin, niin se on aika merkityksetöntä. No jaa, no on se nyt mun mielestä vähän väärin, mutta en mä nyt osaa silleen sanoa. Mutta jos joku on oikeasti meidän sydämestämme väärin, niin se herättää kyllä meissä aika vahvia tuntemuksia. Ainakin pitäisi. Ja silloin se on pyhää vihaa. Jeesuksella oli muunkinlaista vihaa. Musta on aina kauhean hauska se, että Jeesus oli myös välillä kärsimätön, muistatteko? Se kyllästyi niihin opetuslapsiin, kun ei mitään ymmärtänyt. Sanoit, kuinka kauan mun pitää vielä kestää teitä. Mua kärsimätöntä ihmistä tämä lohduttaa tämä kohta kauheasti. Jeesuskin oli vähän kärsimätön. En mä jaksa teidän kastotte niin tyhmiä, aina noita samoja kysymyksiä. Ja sitten, jos ajatellaan vielä Jeesusta niin, ja näitä vihalajeja, niin vaikka Matteuksessa kirjasta, kun Jeesus ajaa ulos rahavaihtajia. Muistatte sen kohdan. Ei Jeesus sano sille, että anteeksi, voisitko siirtää tuota pöytää nyt vähän, kun minä en tykkää siitä, kun sinä nyt tuota rahaa täällä vaihtelet ja kaikkia tuommoista vähän ketkutatkin siinä samalla. Jeesus menee ja ajaa ruoskan kanssa. Ajatelkaa mielikuvana sitä, että Jeesus menee sinne, ottaa ruoskan käteensä, ajaa ulos ne ihmiset sieltä, kaataa niitä pöytiä. Ei siinä ole mitään anteeksi pyytelevää. Se on täyttä, melkein voi sanoa, raivoa. Ja tämmöisiä esimerkkejä Raamatussa on vaikka kuinka paljon, mutta me ei niin kuin käsitetä sitä siksi,
että se on niin vaiettu alue ja niin vähän opetettu, ja me ei oikeasti tiedetä, mikä on nyt sitten sitä oikeanlaista vihaa, eikä meille opeteta oikeanlaista suuttumista. Meille opetetaan oikeastaan aika varhaan jo lapsesta saakka tämmöinen niin kuin jopa oman tahdon vastainen kilttinä oleminen, jossa pienellä lapsella, silloin kun hän on tahtojessa, aikaisemmin puhuttiin uhmaajasta, niin jo pienen lapsen tahtokin yritetään mitätöidä ja sitä yritetään rajoittaa siinä vaiheessa, kun lapsi opettelee tahtomaan. Ja tahtomiseen tarvitaan tervettä aggressiota. Tahtominen ei ole, se ei ole tämmöistä lepsua, miten nyt sattuu menemään tai sattumavarasta tai muuta. Tahtominen on tietynlaista valintojen tekemistä, ja valintojen tekemisessä tarvitaan jo aggressiota. Eli mä nyt vähän laajennan tätä käsitystä, mikä meillä on ollut siitä, että mitä kaikkia viha sisältää. Eli meillä on niin kuin pyhä viha, ja pyhä viha taistelee elämän puolesta syntiä vastaan. Se on jumalallista vihaa. Sitten meillä on lämmintä vihaa, joka on osa rakkautta. Se on sitä, että ihminen kykenee tekemään valintoja, kykenee laittamaan rajoja, kykenee puolustautumaan, kykenee olemaan oma itsensä ilman, että antaa kävellä kenenkään yli, sen voi näinkin sanoa. Ilman, että antaa kenenkään kävellä itsensä yli tai että kävelee toisen yli. Se on aggressiota jopa niin, että me käsitetään, kun tunteita tutkitaan ja tunnemaailmaa ja muuta, jopa rakasteleminen on aggressiota. Se on samojen aivojen alue kuin mitä on aggressiossa. Ja me ei koskaan mielletä sitä aggressioksi. Mistä se kertoo? Se kertoo vain sitä, että siinä tarvitaan tietynlaista voimaa. Määrätty voima, joka toinen laita voi olla kovin tuhoisa, niin sitä tarvitaan toisaalta elämän ylläpitämisessä. Kaikessa siinä, mikä liittyy rakkauteen. Ja sitten siihen väliin jää vielä lämpimän vihan jälkeen voidaan sanoa, että tulee tämmöinen välinpitämättömyys, kylmä viha. Se on sen tyyppistä, mitä suomalaiset osaa oikein taitavasti harrastaa esimerkiksi mykkäkoulussa. Mykkäkoulu on sitä, että sä et ole mulle minkään arvoinen. Tosin siihen liittyy toinenkin ulottuvuus, ja se on aika tavallista miehillä, koska mykkäkoulua harrastaa enemmän miehet kuin naiset, ja se on osittain todettu johtumaan siitä, että miehillä ei ole sanoja kaikille tunteille. Et voidaan kuvitella sellainen tilanne, jossa vaikka mies ja vaimo riitelee, ja naiset on usein, ei aina, mutta ne on usein miehiä sanallisesti lahjakkaampia. Ja voi sanoa, että myös ilkeämpiä. Ja mies ei keksi sitten enää oikein, mitä se sanoo siinä vaiheessa. Joko siitä tulee tuppisuu tai se raivostuu. Lyömätön linja miesten keskuudessa tiedetään se, että miehet lyö silloin, kun sanat loppuu. Jokainen kävelee ulos tai sanat loppuu. Tai ne sulkee suunsa. Yhdessä perheessä niin harrastettiin mykkäkouluun aika tehokkaasti, ja niillä oli 12-vuotias tytär, se tyttö istui aamiaispöydässä ja pöydässä, milloin missäkin aina siinä vanhempien välissä, niin ne vanhemmat puhui toisilleen kirjoittelemalla lappuja toisilleen. Se tytön piti antaa aina se lappu. Äiti antoi sulle tämän, isä antoi sulle tänään, kunnes sä sanoit, nyt loppu, hei te olette aikuisia. Mä en jaa yhtään lappua enää tässä perheessä, nyt opettelette puhumaan keskenään. Tämä on semmoista kylmää vihaa. Sitten on impulsiivista, raivoisaa vihaa, jota me nähdään tänä päivänä aika paljon. Siitä tulee ihan, niin kuin esimerkiksi jo ihan huumeiden väärinkäytön yhteydessä, tulee niin sanotusti pimahtaa jossakin hetkessä. Aivot ei enää toimi ihan niin kuin niiden pitäisi toimia, saattaa mennä ihan sekaisin aineista. Tai sitten semmoinen, joka liittyy, tämmöinen impulsiivinen viha saattaa liittyä myöskin persoonallisuushäiriöihin ja liittyykin hyvin usein. Eli siellä takana saattaa olla kyvyttömyyttä tämmöiseen niin kuin vihan hallintaan. Puhutaan vihan hallinnan puuttumisesta. Ei ole keinoja. Ja tämmöiseen saattaa laukaista hyvin yksinkertaiset asiat. Esimerkiksi Ruotsissa niin eräs nuori mies tappoi vastaan tulevan naisen kadulla siksi, että se nainen muistutti hänen äitiään. Ja hän oli lähtenyt kotoa pois äitinsä luota siksi, että äiti vihasi häntä. Niin hän koki. Ja hän tappoi sitten seuraava, joka muistutti äitiä. Tämä on impulsiivista vihaa ja tähän liittyy aina mielenterveyshäiriöitä. Sitten on raivoisa demoninen viha. Ja demoninen viha, voitte ihan jo arvatakin, että demoninen viha nyt näyttää ja tuntuu ja vaikuttaa. Se on siis aivan mieletöntä raivoa, jolle ei löydy välttämättä mitään selitystäkään, joka ihan oikeastikin on demonista vihaa. Ja näissä eri vihalaaduissa, jos niin voi sanoa, niin niiden käsittelemisessä on vähän erilaiset keinot.
Mutta se, mitä ensin niin kuin kannattaisi opetella, niin kannattaisi opetella löytämään se tapa suuttua, joka rakentaa ja rakastaa. Eli se tarkoittaa sitä, että mä opettelen esimerkiksi riitelemään. Että mä opettelen riitelemään niin, että mä opettelen, annan tilaa mun vihan tunteelle, ymmärrän, että ne on oikein, koska jos mä en ilmaise mun suuttumuksen tunteitani, ne muuntuu. Ihmiset ei tajua tätä. Ne ei ole tietoisia siitä enää, että viha muuntuu. Miksikä se muuttuu, jos et sä ilmaise vihaasi? Voitte vaan arvatakin. Migreeniksi, erilaisiksi psykosomaattisiksi sairauksiksi, selkäkivuiksi, monenlaisiksi kivuiksi, jopa syöväksi. On sanottu, että syöpä ilmaisee, on ilmaus itse vihasta. Ihminen, joka ei osaa ulospäin suunnata vihaansa, kehittää itselleen syövän noin satasella näin. Mutta tämmöistäkin on ihan lääkärinkin kuullut sanomaan, että kyllä se on ihan mahdollista, että se menee näin. Ja se kehittää myöskin tietynlaisia, no ei ehkä ihan persoonallisuuden häiriöitä, mutta kuitenkin erilaisia tapoja käyttäytyä niin, että me emme ymmärrä, että siellä takana onkin vihaa, vaikka me voidaan luulla jopa aivan päinvastoin. Yksi tapa on olla liian kiltti. Ei, siis kiltteydessä ei ole mitään vikaa, mutta vääränlainen kiltteys on orjuutta, se on alistuvuutta, se ei ole vapautta. Ja sen erottaa ja tietää siitä, milloin on liian kiltti. Koko aika on vähän sellainen tunne, että kelpaako toisille ja tekeekö asiat oikein ja saako omaa tahtoa kuuluviin. Ja on vähän vihainenkin koko ajan siitä, että aina mulle soitetaan perjantai-illalla ja puhutaan tuntipuhelimessa. Eikä tajuta, että ei se ole soittaja mikä, se on vastaaja mikä, joka puhuu siellä puhelimessa tunnin. Nyt se on katsoo jo kelloa. Joo, niin ja sitten se saattaa vaikuttaa esimerkiksi sellaisissa asioissa, että mielistellä. Yllätys, yllätys. Mielistelijässä on paljon vihaa. Mielistelyssä ei ole mitään kaunista. Se on vaan yritys kelvata ja yritys pitää sopuisa ilmapiiri, koska mielistelijä pelkää konflikteja. Hänellä ei ole keinoja selvitä tukalista tilanteista eikä konflikteista. Ja hän pelkää kuollaksi, että joku huutaa hänelle vaikka esimerkiksi. Tai tulee joku tämmöinen konflikti, jossa vähän korotetaan ääntä tai ollaan vähän tulisempia tai muita, koska hän ei ole lapsena oppinut, miten tämmöisissä tilanteissa käyttäydytään. Moni luulee, että avoimesti aggressiivinen ihminen on pelottavampi kuin hiljainen kiltti ihminen, mutta se hiljainen kiltti on kävelevä aikapommi. Semmoinen, joka pystyy aggressionsa ilmaisemaan, ei ole vaarallinen. Mutta se on myöskin luonnekysymys. Se on hyvin pitkälle temperamenttikysymys. Ulospäin suuntautuneet ihmiset ilmaisee myös tunteitaan helpommin ulospäin ja sisäänpäin kääntyneillä kestää vähän kauemmin. Ja meillä kaikilla kestää aika kauan se, että jos me tullaan loukatuksi ja me loukkaannutaan ja suututaan, niin me mietitään kotona vielä 2 viikkoa, että miten on mulle pitänyt sanoa. Eikä? Harva osaa niin kuin suoraan. Meitä ei ole opetettu koulussa väittelemään. Meillä ei ole opetettu kotona riitelemistä. Meillä ei ole opetettu sitä, että kristittykin saa jopa tahtoa. Se saa olla jopa eri mieltä ihmisten kanssa. Ja kun meillä on vähän sekaisin nämä kaikki jutut, niin me oikein tiedetään oikeasti, miten meidän pitäisi olla. Ja siitä tulee näitä ongelmia. Ja sitten vielä äideillä on yksi semmoinen vihan käkkeytymispaikka, jota ei sellaiseksi todellakaan uskoisi. Se on ylihuolehtiminen. Ylihuolehtiminen ei ole rakkautta, se on vihaa. Miten ylihuolehtimisesta voi saada vihaa? Siten, että äidit, jotka ylihuolehtii, ne eräät äidit, jotkut muut kuin minä, pois se minusta, niin ne äidit, jotka ylihuolehtii lapsestaan, niin mikä meidän ajatus siinä takana oikeasti on. Että se lapsi olisi kiltti ja oikeanlainen ja kunnollinen, koska jos ei se ole, niin se osoittaa, että mä oon huono äiti. Ymmärrättekö tämän kytkyn? Kun mä oon ylihuolehtiva, jos vaikka mun lapsi on, ei tule 12 illalla kotiin ja mä mietin, että onkohan se, käyttääköhän se huumeita ja kaikkea muuta, ja mä alan olla jo ihan raivoissani. Ja samalla niin kuin ylireagoin kaikkiin siihen, mitä tapahtuu. Loppujen lopuksi ylihuolehtivuus ei ole niin suurta huolta siitä, että käyttääkö se poika huumeita ja missä se on, vaan siitä, että jos mä oonkin huono äiti. Tää on ihan hölmöä. Mutta monen niin kuin mallin takana ja tämmöisen kätkeytymisen takana, roolin takana, monen roolin takanakin on suuttumusta. Voisitteko kuvitella esimerkiksi sitä, että pelleroolin ottanut ei ole aina yhtä, ei ole aina niin kuin hauska, pelleilevä, iloinen.
hän saattaa jopa ajatella, että siinähän tuijotatte, tollotatte, mutta nauriskelen nyt tässä mukaan itselleni, koska hän peittää sillä omaa häpeäänsä. Eli niin kuin hyvin paljon, jos noin lyhykäisesti tämän sanoisi, niin viha kätkeytyy psykosomaattisiin oireisiin. Se kätkeytyy meidän tapaan olla mukanöyriä. Siinä ei ole mitään aidosti nöyrää. Ja se kätkeytyy moniin luulemisiin ja väärin asioiden tulkitsemisiin. Esimerkiksi tämä Raamatun kohta, jossa sanotaan, että joka vihaa veljään, on vielä pimeydessä. Se alkuperäinen teksti sanoo, että joka kantaa kaunaa veljelleen, ja se on täysin eri asia kuin olla vihainen veljelleen. Vihainen on, suuttuminen on aktiivista, ja se tulisi käsitellä niin pian kuin mahdollista. Sen yli ei kannattaisi auringon antaa laskea, eli viha ja suuttumus kannattaa käsitellä Jumalan läsnäolossa ja valossa niin pian kuin mahdollista. Mutta aina se ei ole mahdollista. Joskus loukkaantuminen on niin syvää ja niin katkeraa. Esimerkiksi jossain hyväksikäyttötilanteissa tai hylkäyksissä tai tämän tyyppisissä. Että se voi olla elinikäistä taistelua olemassaolosta jopa. Hyväksytyksi tulemisen tarpeesta ja siitä, että saa olla joku, saa olla rakastettu, saa olla tärkeä. Jotta voisi olla tärkeä itselleen ja muille, niin täytyy oppia sanomaan myös ei. Ihminen, joka ei osaa sanoa ei, joka ei osaa sanoa, että tuossa on mun raja, ei ton yli ei tulla, ei vielä pidä itseään tärkeänä. Ja yksi sellainen mitta tavallaan onkin psalmi 139, joka sanoo siitä, että minä olen ihme, suuri ihme. Ihminen, joka on vielä häpeä, ihminen, joka vielä vihaa jollakin lailla itseään sen sijaan, että näki sitten että Jumalan lisääntyönä, ei pysty sanomaan sydämestään, että mä oon ihme. Mä oon ihme. Ja mun ei tarvitse olla ihmisten orja, mun ei tarvitse miellyttää ketään. Mä saan jopa olla eri mieltä. Eikä mun tarvitse, jos joku hylkää mut sen takia, että mä oon eri mieltä, tai jos joku hylkää mut sen takia, että mä suutun, niin hän ei ole mun todellinen ystäväni. Koska silloin mä en saa olla minä. Silloin mä en saa olla samanlainen kuin Jeesus. Silloin mä en saa ilmaista itseäni semmoisena persoonana, mitä mä oon oikeasti. Ja kun me opetellaan, se joutuu nimittäin opettelemaan, jos se ei osaa, niin se riitelemisenkin voi opetella. Tai ilmaisemaan tahtoaan tai muuta, vähitellen pikkusen aina kerrallaan. Ja kun sitä opettelee niin ja samanaikaisesti vapauttaa tahtoaan siihen valitsemaan elämän, niihin tarkoituksiin, mihin se meidän vapaa-valintainen tahto on annettu, niin se voimakkaammin me kyetään tekemään se, mitä voimallisemmin me ollaan tultu omaksi itseksemme. Mitä enemmän me ollaan tultu omaksi itseksemme, sen enemmän meillä on kaikki tunteet, myös suuttumus. Sitä ei voi sulkea pois. Mä olisikin sanonut, että helmet on kuin helminauhat, jos sit ottaa yhden helmen pois, se helminauha katkeaa. Ja ihmiset, jotka ei osaa käsitellä aggressioita, niissä on muutamia asioita, jotka tapahtuu. Tunteet ikään kuin patoutuu. Voi sanoa, että jopa jäätyy. Et voi tulla semmoinen niin kuin tietynlainen välinpitämättömyys tai alakulo, jatkuva alakulo. Ja sitten pahimmillaan se johtaa masennukseen ja useimmiten peräti masennuksen takana on käsittelemätön viha. Sitä hyvin harvoin tuodaan esiin. Mutta jos olet huomannut sitä, että suututtaa aina työpäivän jälkeen, tai siis masennuttaa viikonloppuisin tai masennuttaa jostain jotenkin jälkeen, jolloin olisi pitänyt olla vihainen, mutta ei saanut oltua vihainen. Niin sä saatkin yhtäkkiä syy-yhteyden sille masennukselle. Mä en osaa puolustaa itseäni, mä en osaa taistella, mä en osaa tehdä valintoja. Mun positiivinen aggressio on suljettu kaikkien niiden valheiden alle, että kristitty ei saa koskaan ilmaista mitään tällaisia tunteita. Se on valhe. Ja kaunan kantaminen on olotila, joka seuraa käsittelemätöntä vihaa, niin kuin on katkeruuskin. Katkeruus on jo synti. Eli kun me ei jotakin tunnetta opetella ilmaisemaan, ja me jatkuvasti sitä mitätöidään ja kätketään se ja painetaan alas, niin se alkaa muodostua synnilliseksi käyttäytymiseksi, esimerkiksi nöyristelyksi. Tai se saa muita synnillisiä muotoja. Eli siinä ei ole mitään hyvää. Eli oppikaamme suuttumaan, niin kuin Jeesus ja Jumala suuttuu elämän puolesta ja rakkaudella.
se, että suuttuu, niin se tarkoittaa kuitenkin sitä silloin, kun siihen on, siinä on mukana rakkaus ja Jumalan pyhyys, että me ei koskaan saada vahingoittaa toista. Me ei saada vahingoittaa semmoistakaan, joka vahingoittaa meitä. Yksi tähän aikaan liittyvä, joka mä ihan tuli mieleen tuossa ja sanoinkin yhdessä yhteydessä, että nyt kun meillä on kauheasti eksytystä, toiset näkee, toiset ei. Kun me ollaan puhumassa tästä eksytyksestä toiselle ja toiset suuttuu ja loukkaantuu siitä ihan hirveästi, toiset kykenee sen vastaanottamaan. Mutta meidän pitäisi aina muistaa siinäkin, että se ei ole sellaista vihan lietsomista, minkä pitäisi jakaa porukat ja hajaannuttaa porukat. Sen pitäisi olla itse asiassa semmoista vuorovaikutusta ja keskustelua, jossa porukat tulisi yhteen, löytäisi sen totuuden yhdessä. Jostakin syystä mä en tiedä, miksi meidän kulttuurista puuttuu väittelykyky. Meillä mennään heti henkilökohtaisuuksiin, jos me ollaan asioista eri mieltä, niin meillä mennään henkilökohtaisuuksiin. Ja terve aggressio kykenee myös väittelemään ilman, että se hyökkää tai hylkää tai haavoittaa tai vahingoittaa toista. Eli vihastukaa, mutta älkää antako auringon laskea vihan yli. On se vanhempi muoto siinä. Onko tästä jotakin kysyttävää? Mä en rasita teitä pitempään, ette puto penkiltä, nyt on ollut niin pitkään. Tulee vaan mieleen sellainen asia, että kun ei ole lapsena yhtään kokemusta terveen vihan ilmaisusta, on vaan siitä katkerasta, kauneudesta vihasta, niin kun koko lapsuus kyllästetään sellaisella niin kuin kotipiirissä, niin sitten se tulee, se niin kuin hedelmä on se, että sitten kun esimerkiksi puhun nyt itsestäni, menee naimisiin, ja sitten kun ne rakkaat mies vihastuu, niin ainakin mun mies sai kymmeniä vuosia hokea, että etkö sinä ymmärrä, että niille, joille minä vihastun, niitä minä rakastan. Aivan. Mutta se ei meinannut todellakaan mennä sen takia perille, aivan, koska minä olin joka kerta lapsuudessa kokenut ihan oikein aidon hylkäämisen. Aivan. Vasta niin kuin viha, kun viha ilmeni, niin se oli aina, sitä ei koskaan sovittu. Niin. Ja et se oli, piti loppujen lopuksi oma poika sanoi, että koko perhe oli silloin sanonut, ollut minun kypsynyt. Niin Antti sanoi, että eikö sä ymmärrä äiti, että vaikka me ollaan silloin vihaisia, niin me rakastetaan sua kuitenkin. Niin, aivan. Eli se on niin pelottava asia ja sitten kun hyvin valitettavan monet lapset näkee vihan ilmaisuja silloin, kun joku on humalassa. Ja mitä siihen liittyy, siihen saattaa liittyä todella vaarallisia tilanteita, pelottavia tilanteita, ahdistavia tilanteita. Et en ihan oikeasti, kyllä varmaan yhden käden sormilla korkeintaan saa laskea ne ihmiset, jotka on nähnyt osaa riidellä. Ja siihen kuuluu nimenomaan sit just se, että siinä osataan ilmaista ne mielipiteet, kuuleminen, kuunteleminen oikeasti ja myöskin sovinnon tekeminen. Ja niitähän ei kauhean paljon näe. Mutta onko vielä, ennen kuin rukoillaan, niin onko jotakin kysyttävää tästä? Mä mietin sitä, että tuosta huutamisesta ja tämmöisestä myötä, miksi sä sanot nöyristelemisestä tai miellyttämisestä, niin mulla on vähän samanlainen kokemus, että jos on huudettu, se on liittynyt väkivaltaa, vihan ilmaisua, niin kyllä se, mä tiedän itse, että mä en esimerkiksi pysty itse huutamaan. Mä oon joutunut harjoittelemaan semmoisessa vaaratilanteessa, mitä on työn kautta tullut, niin vähän yrittää nostaa ääntä, mutta ne on edelleen niin kuin vaikeita sen takia, koska huutaminen merkkaa mulle väkivaltaista tekoa, vaikka se ei ole minun kohdistunut. Mutta silloin, jos mulle huudetaan, niin mä menen vaan lukkoon ja on hiljaa ja kuuntelen. Että sitä ei pysty niin kuin käsittelemään, mutta ei myöskään niin kuin miellytä toista. Joo, mutta huutaminenhan ei olekaan tervettä. Huutaminen on jo sellainen ilmaisu, jossa ei hallitse, niin sanotusti hallitse sitä tilannetta, että ei huutamisessa mitään kaunista ole. Mutta kun mä sanoin sillä, että aggressio on niin kuin vapaasti ilmaiseva, on kuitenkin parempi kuin se, että ei ilmaise sitä ollenkaan. En tarkoita sitä, että voisi joka paikkaan mennä huutelemaan ja ruoskan kanssa heilumaan, vaan nimenomaan sitä, että kypsä ihminen hän pystyy olemaan rauhassa, suuttuessaankin, no joo, kuka nyt on ihan niin kypsä, mutta siihen voi harjoitella ja on kuullut, että siihen pystyy. Eli se on jo sitten niin kuin henkistä ja hengellistä kypsyyttä ja sitä voi harjoitella sillä tavalla, että jos huomaa
että joku alkaa mennä ylikierroksille ja sitä ei kestä, voi sanoa, että anteeksi, mutta jos sä vielä huudat, niin mun täytyy poistua tästä tilasta. Mä tuun takaisin hetken, kun mä en hylkää sua, mutta mä tuun kohta takaisin. Mene pois. Tai sitten ikivanha tämä konsti, että ennen kuin rupeaa itse ihan kauheasti räyhäämään, niin laskee niin kuin mielessään. Ja että vähän rauhoittuisi ennen kuin se tulee sieltä täysillä, mutta kuten sanottua, se on myös temperamenttikysymys. Oona, sulla oli joku. Niin, varmaan tässä niin tästä hallitsevuudesta, että hallitsu on vihanne. Niin. Koska sitten se impulsiivinen, sehän tuhoavaa. Ja se, mikä tekee tuhoavaksi monta kertaa vihan, on myöskin se, että me provosoidutaan niin herkästi. Jos kykenisi olemaan niin, ettei provosoituisi, ajattelisi mielessä, että no nyt se sanoo mua idiootiksi ja huutaa mulle ja sanoo vaikka mitä, mä en provosoidu tästä. Koska silloin me lähdetään mukaan helposti ja sitten siinä on jo niinku kaksi lasta suurin piirtein riitelemässä. Siinä on mitään aikuismaista enää. Että jos se provosoituminen jäisi pois, niin moni riita olisi paljon niinku rauhallisempi tai tasaisempi. Tai sitten jos olette huomannut lasten kanssakin, kannattaa kokeilla sitä. Tai huutavan miehen tai vaimon kummin päin vaan. Niin kun toinen huutaa, jos et sä lähde siihen mukaan ja sä vastaat ihan tämmöisellä rauhallisella äänellä, ei se kehtaa kauaa huutaa. Se kuulostaa ihan hullulta, kun sä yksin huudat ja toinen vastaa rauhallisesti. Se on niin pöhkeä. Se yleensä loppuu. Lapsetkin jopa rauhoittuu ja alkaa käyttää samanlaista äänensävyä. Se on sen verran tarttuvaa. Joo. Haluaisin kommentoida, että me ollaan Suomessa, me ollaan aika hiljaisessa ympäristössä. Joo. Mitä me mielletään joskus huutamiseksi, niin se ei oikeasti jossain kulttuurissa ole. Se on sitä semmoista assertiivista, semmoista kohtaamista. Aivan. Meidän korvat on jossain määrin vähän yliherkkiä. Joo. Niin joku voi jopa väittää, että sä huudat, jos sä oot vaikka niin kuin torimyyjä, vaikka se on semmoista hyvin positiivista huutamista. Joo, toi on hyvä pointsi. Mutta se on kulttuurisidonnainen. Kyllä. Se äänenkäyttö. Kyllä. Koska joskus sä näet kaksi ihmistä keskusta juttelemassa ja voi kyllä olla, että ne väittelee. Mutta et hei huuda, mun korvat mieltä, ei huutaista. Kyllä. Mä muistan ensimmäisiä kertoja vähän samantyyppinen kuin Heljällä, niin kun mä olin mennyt naimisiin suomenruotsalaisen miehen kanssa. Ja heidän perheessään oli poliitikko ja heillä oli sitten tapana huutaa. Eli väitellä. Mä olin ihan kauhuissani siellä pöydän päässä, kunnes se tajusi, että hei, me riidellä, me keskustellaan. Ja mullakin meni aika kauan ennen kuin mä ymmärsin, koska mulla oli isä, joka huusi. Mä pelkäsin huutamista. Ja toisaalta sitten mulle on sanottu sen, että mä huudan, koska mulla on se armeijamainen tapa puhua. Enkä mä huuda. Mutta sitten mä olin poikani kanssa, joka on vilkas, voimakas, tahtoinen, tietyllä tavalla äänekäs, Italiassa. Voi ei ollut, siis se oli ihan kuin kotonaan. Se oli ihan niin kuin se yhtään erottunut niistä lapsista. Se oli heti sillä rannalla, niin oli täyttä huutoa ja elekieltä ja kaikkia. Ja kotimaassa aina sanottiin, että kun se on niin kauhean ylivilkas ja levoton ja kova ääni. Se on ihan totta toikin. Onks vielä? Joo. Niin, ehkä se on niin, että kun huomaa vihastuvansa tuollaisessa sosiaalisessa kontaktitilanteessa, niin pitäisi vaan rohkeasti sanoa sille kontrahentille, että sä suututat minua. Mm. Joo, siis tämähän on lähtökohta, että me sanotaan niin kuin ääneen se, ja jos nyt mennään tähän tunnekouluun, miten riidellään, niin parhaimpia tapoja riidellä syyllistämättä toista on puhua minä-muodossa. Puhua omista tunteistaan, toisin on vaikeampi, silloin kyllä narsistit sanoo, että ei noin voi tuntea. Mutta siis paras tapa on kuitenkin aloittaa sillä, että kun huudat mulle, niin musta tuntuu se tosi pahalta. Sen sijaan, että mä sanoisin, että sä oot kyllä varsinainen p-pää, kun huudat mulle kaiket päivät, niin mä sanon, että musta tuntuu tosi pahalta, kun sä huudat mulle. Silloin mä siirrän sen, mä otan vastuun mun omasta tunteesta, niin mä en syytäkään sitä toista. Mutta silloin se myöskin vähitellen pakottaa toisen ottamaan vastuun siitä, mitä hän sanoi jotenkin. Ja se on ihan totta, pitäisi opetella pienissä asioissa. Mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä sanoin työpaikalla, että mä en jää ylitöihin. Miten vaikeeta se oli. Hirvittävän pelottavaa sanoa, että mä en jääkään ylitöihin. Mä ihan suorastaan tärisin. Kuinka mä voin olla noin kauhean ihminen? Rajojen laittamisen kautta, oman tahdon ilmaisemisen kautta ja rohkeasti sen sanomisella, miltä tuntuu joissakin tilanteissa. Ihan harjoittelee sitä. Mä en pidä nyt tästä. Sekin voi olla jo aika rohkeasti sanottu jossakin paikassa. Sehän olisikin varsinaisen rohkeata, kun olisi jossakin ja kuuntelisi ihan huuhaa saarnaa ja kävelisi ulos ja sanoi, että minä pidän tästä. Ehkä se on liikaa, älkää vaan sitä tehkää. Mutta kuitenkin,
Ei me tehdä sitä, mitä näkee esimerkiksi muissa maissa. Se on ihan luonnollista, että se tehdään niin. Varmaan se on myöskin niin kuin se koko ajan mielestä galatalaiskirjassa puhutaan hengen hedelmästä. Niin, kyllä, kyllä. Siellä on nimenomaan itsensä hillitseminen. Joo. Et kyllä sitä niin kuin, semmoista mielekästä, että ei kerta kaikkiaan päästä aina suustaan sitä, mikä ensimmäiseksi sinne nousee, koska se yleensä nousee usein omista vammoista, tunnevammoista. Mm. Että kyllä siitä uskon, että Pyhä Henki nimenomaan haluaa kasvattaa sitä, että... Ehdottomasti sitä joo, tarkoittaa, että siinä on mukana rakkaus. Joo. Jos ei siinä ole rakkautta, niin silloin se on kovuutta ja julmuutta ja syyllistämistä. Mutta jos siinä on mukana rakkaus, ja se rakkaus tarkoittaa sitä, että ymmärtää myös toisen lähtökohdat, voi oikeasti myös nähdä sen toisen haavoittuvuuden, eikä niin, että tässä on vain yksi puoli. Niin silloin siinä tulee mukaan hengen hedelmät, mutta ne ei saa sulkea pois sitä käsitystä, että hengen hedelmät on vaan sitä, että me ollaan kaikille niin kuin mielin kielin. Sitähän joo, se ei ole. Että se on niin kuin mitätöistä. Rukoillaan lopussa ja Herra, me pyydetään sitä, että sinä opetat meitä Pyhän Henkesi kautta. Herra, me halutaan ennen kaikkea kyllä kokea sitä pyhää vihaa, joka vihaa syntiä. Herra, sitä me tahtoisimme oppia enemmän niin, että me ajatuksemme ja tunne-elämämme ja kehomme ja kaikki muut, me lakkaisimme tekemästä itse syntiä itseämme ja toisiamme vastaan. Ymmärtäisimme sen, mikä on elämän puolesta ja mikä taas tuottaa kuolemaa meidän elämäämme. Tämä on ensiarvoisen tärkeää ymmärtää myös silloin, kun me puhutaan tästä vihasta, että me ei käytettäisi sitä väärin, ei itseämme eikä toisiamme vastaan, että me ei käytettäisi sitä tuhoavasti, vaan rakentavasti. Koska silloin, jos me pyritään olemaan totuudellisia, niin me joudutaan joskus olemaan myös eri mieltä ihmisten kanssa. Mutta Herra, anna meille se armo, että meillä olisi siinä totuudessa aina rakkaus, koska muuten se muuttuu kovuudeksi ja julmuudeksi. Ja että me aina myöskin, kun näistä asioista puhutaan ja tunteista puhutaan, niin yritettäisiin ymmärtää myös vastapuolta, mutta myöskin kyllä itseämme. Anna meille semmoinen kuuntelemisen taito ja ymmärrys, jossa lähtökohtaisesti kaikki se, mitä me tehdään, liittyy se nyt sitten tunteisiin, ajattelutapoihin ja asenteisiin, niin se kaikki saisi alkunsa siitä, että me olemme Kristuksessa ja Kristus on meissä. Ja sitä kautta niin se, miten me käyttäydymme, miten puhumme, miten elämme, että siinä tulisi todeksi hengen hedelmät ja Jumalan rakkaus. Kiitos, että sä oot rakastanut meitä niin paljon, että vaikka sä kapinointia et hyväksy, niin sä hyväksyt meidän suuttumisensa, kestät sen, ymmärrät sen ja voit ohjata meidät myös sitä kautta vapautumiseen ja parantumiseen. Ja siunaamaan meitä, anna meidän identiteetillemme rajat. Anna meille selkeä tietoisuus siitä, että me ollaan sun kuvia. Selkeä tietoisuus siitä, että me ollaan design. Joka ikinen on design-tuote. Ja sen takia meidän täytyisi myös itse kohdella kunnioittavasti ja arvostavasti itseämme ihan niin kuin lähimmäisiä. Kiitos, että opetat meitä tähän.